No niin, jututetaan vähän Jusifia ja kysellään muutama kysymys tässä vaiheessa. Jusif, minkälaisia ajatuksia tämän päivän pedosta? Ihan hyvät vedot ja kiihdytys onnistui omasta mielestään yllättävän hyvin. Se näkyy kellossakin. Ja ihan tyytyväinen koko suoritukseen. Se kuulostaa hyvälle. No okei, tossa hallikas lähenee ja kova reenikas takana, niin uskallatko valottaa, että missä olisit kehittynyt eniten nyt tässä harjoituskaudella? Joku tietty ominaisuus esimerkiksi. Joo, no kokonaisuudessa voimataso on ainakin noussut jaloissa ja sitten kevennyshyppy on yllättävän hyvin kehittynyt. Okei, toi kuulostaa hyvältä. No hallikas alkaa ihan piakkoin, ei ole enää montaa viikkoa. Millä fiiliksillä? Mennään kisaamaan ja voitetaan. Jees!